Hei, mä oon Iikka. Terve, mä oon Lisu. Ja tämä on Iikka ja Lisu ihan paras pelisarja. Me siis pelataan Lisun kanssa kaikkia outoja ja huonoja pelejä, kun me ollaan kavereita. Me ollaan oltu yli 10 vuotta kavereita. Kavereita. Ja tietysti tänään on meille hurjaa iso päivä, kun nyt tämä meidän pelisarja niin kuin on ensi illassa. Että Tästä se alkaa. Niin, vähän jännittää, en tiedä huomaako sitä. Mutta tänään pelinä on siis Shadow of Kurgansk ja tästä se sitten alkaa. Hyvää matkaa. Olemme Kurganskissa. Kurganskin varjoissa. People built roads and houses. Wow, tämä on ihan yleistä tietoa tähän. Anomalies, artifacts. So I ended up in the zone alone, unarmed. Hei! Oh, no niin, nyt keppejä tosi kovaa. Vai onko sinne jotakin omenoita? On. Ui. Kaikki vaan, hei kato, tässä tää on tämmönen kokoomussimulaattori tää peli, mihin tahansa katot, niin töitä näkyy, kaikki. Simple axe. Joo, no niin. Uh-huh. Jos tuo tyyppi on joku pahis, niin kuule kirveellä naama. Oh, se on jambambiin. Kato, no. Oi, no, niin, kato, niin. Oho. Olipa se antelija tuossa. Rotta säikähti niin paljon, että heti sisuskalunsa pihaan. Täällä on helppiin rotti. Huhhuh. Moro. Kyllähän tää on tietokonepeli, jos rottia hakaa tänne. No on näin. Kyllä joo. Ihan ensimmäinen. Tämähän siis ihan RPG. Mä siis kävin tuolla paskalla, mä en ois arvoin. Aa, joo. Oho. Tää on se ihan mistä niin on. Tulit. Kyllä. Itessä mä tulin äitini vaginasta, mutta tota. Tää peli näyttää ihan sun äitis vaginasta. Natural anomalies can burn you with fire and electric, slow down, make you go insane. Tämä on venäläinen peli, se on tullut. Onko tässä pesukoneita? Ei. Dave, tässä ei oikeasti voi hypätä. Tässä voi mennä kyykkyyn, mutta tässä ei voi hypätä. No teppä muuten toi niin se kivihakkukin sitten kanssa samalla. Mistä minä pääsin tuonne? Miksi tämä on tämmöinen? R2. Mä et uskomaan. Parhaat valikot ikinä. Ah, täällä, no niin. Simple pick. Just. Ja kivi vaan lens. Tässä varmaan siis rakentaa. Ne varmaan joku yöksy kuin majamaa, Veikko. No kun mä päästin johonkin korkealle paikalle. Siinä on niitä sieniä. It's getting dark, it will be night soon. Light the campfire fire and not go too far away from. Tai tuonne ylö. Mä. Nuotio. Jumisitko miten jatkaa ja hahmo liuku hienosti? No niin. Saanko mä nyt tehtyä sen nuoti? Elää laita sitä kirvestä pois, tuo kraateriperä on nyt. No niin. Miksi tämä sun hahmo liuku? No mä oon mäes. Ei se handlaa mäkiä. Siihen mä teen nuotioni. No niin. Yes, onpa se hieno. No on kyllä. Oi, ja kato miten tehokasti ja hyvin se lämmittää, kun se puska mikä on se päällä, niin ei jotain sytyä se tulle. Jos me tuo. Tuohon menee minuutti, niin vähän nopeammin. Kato vaan antaa periksi tuo. Niin jo. Ja laittaa kaikki tuolle mukavasti järjestykseen. No niin, mutta siis tämä siis pelimekanisesti niinku toimii. Siitä mä oon niinku hämmästynyt, että tämä niinku kaikki venäläiseksi peli niin toimii. Kyllä. Aloitaanko rottaa vai jänistä? Kyllä tämä mun mielestä hahmo ansaitsee vaan rottaa. Nyt sillä on maageni täynnä, helki täysillä, poltsi on kunnossa. Onko tuo zombi, joka tulee, kun se tulee puskan takana? No niin. On! Se joutuu vielä myllyttäänkin tälle yöllä. Tää on jo kovempi. Niin on joo, selkeästi. Jos ne on yöllä kovempia, se on yöllä. Niin. Ja mikä tämähän nyt on venäläistä käsitys ylöstä. Raskus oli. I survived the day. Otetaan sen profi. Täällä alkoi tulla päivä. Haluatko sinä pelata väliin? Joo. Ui. Eikö ne saa itse sulu? Kato! Heti kuoli. Aha. Oi liima. Sä menetit kaksi omenaa. Menneekö hänen huonoksi? Aijaa. Niin. Etkö menettää vaan omenoita? Miksi?
don't lose your apples, man. Mm. Don't lose your apples. No, kyllä se siitä antautuu. Mm. Mutta tää, miksi sä lentilee nyt on lepaaka? Helvetin lepaaka. Ne on murunalle. Niinku lokkeja. Mm. Onko Venäjä oikeesti niin synkkä maa, että sille niinku lepaakat tuuraa lokkeja? It is the national bird, the bats. Oho, niinpä onkin. Ne on vaan kaikki tosiaan niitä samoja jannoja. Niin on. Ah. Oho, jätkä kuoli. Kuoli. No kyllä se kun kaksi. Wasted. Aijaa, se olikin GTA. Alright. Tää taisi alkaa alusta kuule veijari. Täskö nyt tallentaa tuossa jossakin kohta? Joo. Ei tallennu. No, eikö? Jaa. Kirvessä. Onpas erikoista. Mukava. Kato, tämmöset on mun suosikki kaivoja ja tämmöset. Joo. No. Hei, mikä? Hei, helvetti, sen tähän tuli tyyppikin. Oho. Pusipä. Kato, mä oon nytkin mäessä. Kato. Mä oon mäessä. Noniin, nyt mulla on uusi nuotio täällä. Ja ei haittaa vaikka seisos nuotiossa. Paitsi, arvaa mikä ongelma siinä on. No? No se, että mä oon vähän mäessä, niin mä vaan valuun seitä pois. Kato. No vien. Ikuinen liuku. Joo. Kato, tuolla alhaalla näkyy oikein tämmönen symboli. Onko tuo niinku, että sä oot mäessä? Mäkiilät! I survived the day. Mut siis hetkinen. Eikö sä kuollut jo kerran? Kuolin, mutta mehän tultiin takaisin. No, mutta miten me on selviytty kaksi päivää? No ei se nyt yksi kuolema. Oliko tuo niinku Spider-Sense? Venäläinen Spider-Sense. Muitakin juoppoja alueella. Voi hitto mikä pulla, se oli kyllä erä. Hyvä. Saanko mä tuo sudeikuron? Mä en tiedä, onko tuota edes mahdollista nyt saa. Hakataan nyt. Hakataan. Onko se käynyt näissä? En mä kaikissa ole käynyt. Mä en pääse tuonne, koska mä en osaa hypää. Mm. Ei kaikki venäläiset tossa. No siis täällähän tulee kohta ilta. Mm. Tässä valua jossakin. Tuolla näkyy tuo, itse asiassa tuolla näkyy tuo vanha nuoti. Mä menen sinne. No niin. Hei, mä voin tehdä puuhatun. No tää. Very simple head. Mitäs täällä on puuhattu? No puuhattu. Tää valuminen oikeesti jostain syystä käy tosi paljon mäkää hermaa. Miksi se härsyttää paljon, mutta... Hei, meppä vähän taaksepäin ja katsottakaa sitten tänne suuntaan. Oli hienonnäköiseen mäessä nuo kasvit. Niin tuoksi, joo niin. Joo, tää... Näköistä ruohografiikkaa ja sitten... Täällä on joku tämmönen... Ehkä tämä on sitä anomalia. Tässä jos mä vaan kävelen siihen ja... Ei mitään. Ei, se jatkuu tuonne ylös. Ahaa. Pitäisi olla yö sitten kuitenkin tuossa notsi. Alkaa satamaan vettä. Hmm. Se kyllä on niinku oikein mitään, mitä niinku erityisesti haukkua, mutta ei kyllä mitään, mistä kehuakaan. Alright. Okay. Aamu alkaa tulla ilmeisesti. Oliko täällä siis nimeä, jolla täällä tunnelissa tietysti ei ole käynyt? Jos vaikka menisi jännittäväksi. Chemical damage. No, niin. Oi, miten vittu. Eipä tää jo puuhattu se tuolta sun. Heltti on kriittisellä tasolla. Ei se äsken tehnyt, totta, kun niin, mä käsin sitten yhtäkkiä. Täällä. No ei. No niin, nyt sitten parannellaan haavoja tässä jonkun aikaa. Mm. Jaa, se siitä nuotiosta. Mm. Se on vähän sieni. Tee jos kenkä. Hei hei. Täällä on näitä maaperseitä. Ne kato lepakoita on kyllä. Se on kyllä perisestä tuo jumpscare juttu. Jep. Tää peli on sille, hei, tiedätkö mitä? Mitä? Niinpä. Se on kolmonta kerran. Hetkinen. Niin, kato, tuolla on sähkömyrsky. No niin, joo. Katoppas vaan. Kuoleeko hän? Ei varmaan. Toivottavasti. Kokeile. Se tulee pää. Electricity damage. Oh, poops. Juokse sähköä karkuun. Mä haluan tuhota sen sun puuhatun. Mutta ei vitsi, mä en päätä juokse sitä karkuun. Tää mulla on aina sähkö. Me itä-eurooppalaisen pelisuunnittelun perin. Näkö se on jänis, jos se on takaperi. Jos se on takaperi. No sitten syttyi tulle. Varo, siellä on jotakin. Mihin se edes kuoli? Termaali. Oi vitsi, teki paljon vahinkoa. Mahtavia nämä ilmiöt tässä. Mikä tuo? Miksi se?
Ehkä tää on liian taiteellinen. Paskan marjat, kato nyt tuota. Ehkä tää on niinku siis semmonen, tiedätkö tuo nimi, jonkinlainen venäläinen sielunmaisema pelinä kokemus. Että et sä oikein mihinkään pääse, jos joku on mielenkiintoista, niin sua kielletään tai tapetaan kirjaimellisesti menemästä sinne. Kävelitkö väärään paikkaan? Sori, nyt sä oot tulessa. Ei niin, ole kannattanut niin, mennä sinne. Tai sähkömyrsky. Niin. Ne näyttää aivan massiiviselta. Damn you, sähkömyrsky. Pitäisikö ostaa oikeudet tähän peliin ja tuonne alkaa markkinoimaan tosi isolla rahalla? Niin. Tuo on kyllä sun vuoro. Syöksä sen pullon? Se oli hyvä. Eikö ollut hyvä pullo? Joo. Kyllä mä mieluummin, että jos mun pitäisi valita, että saanko mä tämän pelin niin kuin tietokoneelle vai se pulla, minkä mä jo söin. Niin mä mieluummin otan sen pullan, joka pulla muista. Niin, muista. Joo, pullan muisto otan mieluummin kuin tämän pelin. Liukuminen on vahva. Sliding is strong with this one. Tee soihtu. Lämmitä pallejasi. Olen nyt saanut. Sulla meni kuule nyt se kirves rikki. No voihan perhana. Onko se tuo sähkömyrsky tulee sieltä? Oi nyt helvetti. Siitä saat saatana. Näytän sinulle. Hei kato, sillä on sähkölepakko. Mies vastaa sähkö. Wasted. Yes, we wasted some time. Be damned, Gürkansk. You took everything from me. Mitä kaikkea tää nakkeleeko tää kaiken omaisuudet? Pörkikö, minä olen halunnut muuttaa tänne. Se osuu zombia päähän. Osuuko? Se osuu. Suora. Kuoliks se? No kuoli siitä. Kato tuolla. Joo. Mä oikein ärsyttää, kun mulla on tämmöiset kengät. Ne on kyllä tosi venäläiset kengät just se. Missä tahansa mä seurustan. Mä kerroinkin bussipysäkille. Vähän oli vaan ajatuksia röökiä poltin siitä. Ne huomasin, että ne oli 50 metriä vaan ollut bussipysäkistä. Just meni bussi, enkä reynyt siihen.